No vielä illan tärkeä kysymys. Mistä tulee Suomen kiltein lippukunta? Kiltein lippukunta tulee ehdottomasti Turun Pansiosta. Siellä on kilttejä lapsia niin kuin aikuisiakin, koko porukka. Voisitko kertoa hieman lisää heidän toiminnasta? Siellä on esimerkillistä toimintaa ympäri vuoden. Esimerkiksi Leppäkertut-ryhmä ovat järjestäneet karamellikihlat. Ja sitten porot ovat muun muassa järkänneet johtajille itsenäisyyspäivän illallisen. Että tämmöistä oikein perinteistä toimintaa harrastetaan siellä Pansion suunnalla. Meillä taitaakin olla pari videoklippiä näytettäväksi. Jahasta onkin varmaan sieltä Resina-reissulta ja siinä ollaan kärkivaunun kyydissä. Hyvä on tahti. Oiho, nyt tahti taitaakin kiihtyä. Oi, siellä nyt mennään jo aikamoista haipakkaa. Tero siellä kärjessä. Jaha, Kasimirkin on päässyt kuveen. Mitä ei kai Tero papalla nyt hyydy se koko masina siihen. Ja siellä otetaan rennosti. Ei tarvi edes pumpata, kun kaveri hoitaa. Jaha, voitto veturimiehenä siinä. Tosta se nousee vaan. Ei tunnu missään, kun voimaa on ja yhteispeliä ja tyytyväisen näköistä porukkaa. Voisiko tästä todeta, että siellä puhalletaan yhteen hiileen? Kyllä, siellä on yhteishenki aivan omaa luokkaansa. Paraatissakin siitä taisi jokunen pysti tullakin. Pahoittelut. No, ei mitään. No niin. Se piti tässä kehumani vielä noita murmeleita, että niillä on vastuuntuntoista touhua. Ne ovat liikenneturvallisuutta edistänyt oikein roppakaupalla. Siellä johtajat näyttää hyvää esimerkkiä nuorimmilleen. Ja sitten on nämä vähän vanhemmat nämä karhut ja ilvekset, niin mallikkaasti käyttäytyvät tuolla isossakin maailmassa ja tapahtumissa, että ei tarvitse jouluna risuja tuoda näille tyypeille, että eikä kyllä niille muillekaan, mutta sori. Pakottaa. Jarmo. Moi. Olen Kerttu 5 vuotta Mikkelistä. Saako pukille laulaa? Hei, nyt on vähän paikka, niin alkaa olla sen verran kuumat linjat, että paremmin pistää poikki nyt. Kiitoksia käynnistä. Ja ensi viikolla keskustelemme uuden vuoden lupauksista. Hyvää illan jatkoa.